Terveys kaikille katsojille siellä luontoisella puolella. Mun nimi on Fox Gamer. Tervetuloa katsomaan Marvel Boy Survivalia. Suunnittelut tullut video hetken aikaan. En oo vaan kerran ollut kaikkien näköiset kiireitä ja varmaan huomaatte, että jotain on muuttunut. Eli joo, mä tein ton muurin valmiiksi. Niin. Tein ton muurin sit valmiiksi. Eikö ookin kiva ja oikeastaan syy, minkä takia on tommosta ja tos on tommosta se mun vanha maailma katos. Mä en käsitä mitä sille tapahtuu. Se vaan katos. Se ei ollut siellä valikossa. Joten mä nyt kiinnitän tähän NS-kopioon siitä, jossa mä oon sitten tehnyt, minkä näköinen näistä paikoista tulee. Täällä on tällainen huone ja päästään tänne muurin päälle. Ja tonne tulee sitten toinen paikka, joka sitten menee tuonne. Että joo. Tällainen on ollut mulla pikkuinen rakennusprojekti. Tässä sitten toivois mainaa jossain kohtaa. Että joo. On ollut ainakin tekemistä sitten, kun ei jaksa videoa tehdä. Sitten täällä on tästä peruskamaa, otetaan itse asiassa kirves ja lapio appu. Kuokka voi jäädä sinne. Että joo. Mä en edelleenkään käsitä mitä sillä mun edellisen leijuvia kuutioita. Aika leijuvaa menoa. Sen sijaan ne surkeat vitsinsä iskevät jälleen. Tai no, surkeat ja surkeat skeleton vitsinsä. Mitä? What? Mitä? Miksi täällä on? Mä just äsken nukuin. What? Joo, miksi täällä on? Mitä täällä tapahtuu? Muistatteko sen yhden paikan tuolla? Ja nyt täällä on nethertrackia, tulta ja tällaisia. Sitä on tuollakin. Mitä? Ai niin vois tehty pistää valonkin päällä. Ihan vaan koska miksei. Näin mä valoja tarvitse. Mikä järki pistää päällä, kun en mä niitä tarvitse. Mut. Mitä? Olisiko joku mun kaveri voinut tehdä tätä? Sillä mä oon kuten pelannut mun parin kaverin kaa, niin niillä vois olla pääsy tähän mun maailmaan. Sitä miettiessä. Mut kuitenkin aika hieno muuri vai mitä? Ottakaa hetki. Eli jatketaan. Jotain ihmeellistä tuolla tapahtuu. Tuolla taustalla, no jaa, toivottavasti tuota asta ei tule tapahtumaan todella pitkään aikaa. Mutta kuitenkin. Joo, kuten huomaatte, on vähän ollut jo kreatiivissa, mutta mä lupaan yhden asian. Mä en käytä tässä nyt niinku, mä lupaan, mä en tuu käyttämään koskaan kreatiivinen. Nyt mä tuun niinku. Jos mä olisin tiennyt, että tällä olisi tapahtunut, mä en olisi jo tehnyt tätä valmiiksi siinä kopiossa. Mutta no jaa. Joo. Ai niin. Joo, unohtu vähän. Joo. Ei siinä mitään. Pikkuvikoja. Voisi tietysti käydä nukkumassakin. Se olisi ehkä ihan hyvä idea. Puja! Hetki, millä mä sen laitoin? Hyvä, tavallinen. Minecraft. Toimiks se? Hyvä, ja toimiihan se vielä. Jop. Joo, aivan. Näin minäkin, kun miekka on jossain silleen, jos joku random varasto olisi koti. Paino pois mun kodista. Kauhe. Veikkaa, että se varas viimeistään tyyli saa sydänkohtaa. Säikähtää. Creeperi!
Mitä? Paljonko täällä oli creepereitä? Tää on niinku creeper time. Creep 5000. Mitä? Hei. Onks sä kuullut noita? Rauhasta. Painu pois mun kodista. No. Nyt yksikin creeperi vielä. Räjähti mun. Come on oikeesti. Come on. Sinne meni talon seinä. Noin, joo. Tässä hetken paikkaa Noin. Se on nyt korjattu mahdollisimman paljon, mahdollisimman hyvin. Joo, kävi hakemaan tuolta arkusta vähän leipää. Tää jakso alkoi todella hyvin. Mutta no jaa, pikkuvikoja. Pikkuvikoja. Mä edelleenkään kässää näitä. Mistä nää tuli? Kuka nää on tehnyt? Onks tuolla lentävä puu? Come on, yrit. Luuranko? Oi. Mist? Siellä on vittu snipu valmiina. Skeleton. Foxy vastaa Skeleton vaikti. Missä se on? Pompasko se just alas? What? Snipu Skeletor vastaa Foxy. Vain Foxy jää. Koska Endoskeletor oli vahvempi. Lel. Että joo. Haluaisiko mennä Netheriin joskus? Aivan, ettei ole timanttiakku, vois vaikka tosta pari palaa obsidiania, että voisin tehdä Nether-portaali. Mutta aika hieno muuten. Toivottavasti toi oikeesti tarkoita mitään pahaa. Täällä on ihan älyttömästi tuulta. Emme jaksa sammuttaa noita, ei vaan jaksa. Mutta joo. Ei tätäkään oikeesti mitä mä rakentaisin kommenttiin. Kuten vaikka joku kiva pikku patsaa voisin ehkä joskus rakentaa, jos jotain tarpeeksi jotain materiaalia. Tuo täytyy rakentaa portaat. Tai släbit. Tai blokki. Rakentaa blokki. Mä pystyisin ottaa blokit tästä seinästä, mutta rakentaa blokki. Rakenna kiviblokki. Siinä on muuten haaste. Rakentakaa blokki, mitä Minecraftissa ei ole. Siinä on haaste. Rakentakaa command block. Siinä on teillä haaste. Niin, eihän täällä vaan oo ketään. Ja tästäkin itse asiassa näkee, että tää on kopio, siellä tuolla ei ole niitä soihtuja, jos muistatte. 3. No niin. Taas pientä mainailua tässä. Perus Minecraft. Minecraftia kirjaimellisesti. Koska Minecraft. Tajusitteko? Minecraft. Eli suomenkin ei saa oikeastaan sovettaisi joku kaivos. Ainakin mitä mun enkuopettaja sanoi, niin se olisi ollut jotain kaivostaito. Että joo, terveisiä taas Suomenkin. No, Undertalein fanarvo. Oliko se joku yliakteen universaalinen numero, että terveisiä suomen kieleltä. Mut siis tonne mä ajattelin tehdä portaat. Se vaan, että mitä mä sen toteutan sitten. Saattaakin olla toinen juttu. Eiköhän tässä ole ihan tarpeeksi pitkä huone. Ainakin uskoisin niin. No jaa. Kuitenkin me löytää täältä joku endi tästä luolan sitten semmoiselle. What the fuck. Siinä on oikeesti tullut semmonen kyllä, että pitää että niinku. Joo. Mutta anyhow. Jatketaan. Missä kohtaa se? Nyt tuetaan rakennuksen suuri ongelma. Pitäis päästä tonne. Mistä kohtaa mä uskallan kaivaa? No, kokeillaan tästä.
Kyllä mä viileästi vaan tästä seinästä läpi. Tai no ei tää vielä ole mikään kunnollinen paikka kai, että kai se on ihan sama mistä mä kaivan läpi. Mun on pakko siirtää vähän. On taas niin vaikeeta oikeesti. Löydetäänkö me reitti takaisin alakertaan? Creepereiden sekaan. Korjaus morsojen. Terveisin amnesia. Oon vaan sitten demoa pelannut, en oo sitä koko versiota saanut ostettua eikä äiti ja iskä anna. Äiti anna mua ostaa peli. Ei kiinnosta. Näin se kyllä oikeastaan tolleen sanoo. Unohtakaa toi, ei ne oikeesti tolleen sano. Se oli kysymys. Mun nimihän on Fox Gamer, eli miten mulla voi olla äiti ja isä? Eikä kuka ne on? Sitä miettis. Kuka on Foxin äiti ja isä? Siinä on kova